paikkamme kosmoksessa. Me asumme planeetalla. Planeettamme kiertää tähteä. Tämä tähti, meidän aurinkomme, on vain 1 miljardeista tähdistä linnunradassa. Ja linnunrata on vain 1 miljardeista galakseista, jotka ovat hajallaan ympäri maailmankaikkeutta. Maailmankaikkeus on valtava ja ihmeellinen. Ymmärtääksemme sen kokoa, meidän on ymmärrettävä etäisyyden, nopeuden ja ajan välinen suhde. Kuvittele, että yrität selittää muurahaiselle, kuinka suuri maa on. Verrattuna valtavaan maailmankaikkeuteen, etäisyydet, jotka tunnemme maapallolla, ovat hyvin pieniä. Tähtitieteessä käytämme mittayksikköjä, kuten valovuosia, mittaamaan tähtien ja galaksien välisiä valtavia etäisyyksiä. Valovuosi on matka, jonka valo kulkee yhdessä vuodessa. Vaikka se kuulostaa oudolta, se auttaa meitä ymmärtämään maailmankaikkeuden valtavia etäisyyksiä. Näiden käsitteiden ymmärtäminen on paljon muutakin kuin vain suurten lukujen tuntemista. Kyse on paikkamme ymmärtämisestä maailmankaikkeudessa. Kyse on sen uskomattoman matkan arvostamisesta, jonka valo kulkee kaukaisista tähdistä silmiimme. Kun tutkimme näitä yhteyksiä, avaamme maailmankaikkeuden salaisuuksia ja alamme nähdä sen aivan uudessa valossa. Arkielämässämme etäisyys on yksinkertainen käsite. Mittaamme etäisyyksiä senttimetreinä, metreinä ja kilometreinä. Mutta maailmankaikkeuden valtavissa mittasuhteissa nämä mittayksiköt eivät riitä. Tähtitieteilijät käyttävät tähtitieteellisiä yksiköitä, valovuosia ja parsekia kuvaamaan taivaan kappaleiden välisiä valtavia etäisyyksiä. Tähtitieteellinen yksikkö on maan ja auringon välinen keskimääräinen etäisyys. Tämä yksikkö on hyödyllinen mitattaessa etäisyyksiä aurinkokunnassamme. Tähtien ja galaksien välisille etäisyyksille käytämme valovuosia. Valovuosi on matka, jonka valo kulkee yhdessä vuodessa, mikä vastaa 9,46 biljoonaa kilometriä. Kuvittele valonsäde, joka liikkuu halki maailmankaikkeuden. Etäisyys, jonka se kulkee vuodessa, on valovuosi. Proxima Centauri, aurinkoa lähin tähti, on noin 4,24 valovuoden päässä. Tämä tarkoittaa, että valo, jonka näemme Proxima Centaurista, lähetettiin 4,24 vuotta sitten. Nopeus on mitta siitä, kuinka nopeasti jokin liikkuu. Usein ajattelemme nopeutta kilometreinä tunnissa. Tähtitieteessä käytämme usein valon nopeutta vertailukohtana. Valo liikkuu uskomattoman nopeasti, noin 2,972 kilometriä sekunnissa. Tämä uskomaton nopeus tarkoittaa, että valo voi kulkea maan ja kuun välisen matkan hieman yli sekunnissa. Auringon valolla kestää noin 8 minuuttia saavuttaa maa. Tämä tarkoittaa, että emme näe aurinkoa sellaisena kuin se on nyt, vaan sellaisena kuin se oli 8 minuuttia sitten. Valon nopeus on vakio. Tämä tarkoittaa, että se liikkuu aina samalla nopeudella tyhjössä. Tämä vakionopeus on avain etäisyyden, nopeuden ja ajan välisen suhteen ymmärtämiseen maailmankaikkeudessa. 4. luku. Valo. Kosminen viestinviejä. Valo on paljon muutakin kuin mitä voimme nähdä. Se on sähkömagneettisia aaltoja, jotka kuljettavat tietoa halki maailmankaikkeuden. Kun tarkkailemme kaukaisia kohteita maailmankaikkeudessa, näemme itse asiassa valoa, joka on matkustanut uskomattoman pitkän matkan päästäkseen luoksemme. Kuvittele kaukainen galaksi, joka sijaitsee miljardien valovuosien päässä. Valo, jonka saamme tästä galaksista tänään, aloitti matkansa miljardeja vuosia sitten. Tämä tarkoittaa, että emme näe tätä galaksia sellaisena kuin se on nyt, vaan sellaisena kuin se oli miljardeja vuosia sitten. Tätä käsitettä kutsutaan takaisin ajassa katsomiseksi. Mitä kauempana kohde on, sitä kauemmin sen valolla kestää saavuttaa meidät. Tämä tarkoittaa, että kun katsomme ulos maailmankaikkeuteen, katsomme aina menneisyyteen. 5. luku. Vilkaisu menneisyyteen. Menneisyyteen katsominen on kiehtova seuraus valon rajallisesta nopeudesta. Kaukaisten kohteiden tarkkailu on kuin aikamatkailua. Valo, jonka näemme 100 valovuoden päässä olevasta tähdestä, lähetettiin 100 vuotta sitten. Otetaan esimerkiksi oma aurinkomme. Näemme sen sellaisena kuin se oli 8 minuuttia sitten, koska se on aika, joka auringon valolta kestää saavuttaa meidät. Jos aurinko yhtäkkiä katoaisi, huomaisimme sen vasta noin 8 minuutin kuluttua. Andromedan galaksi, lähin galaktinen naapurimme, sijaitsee noin 20 miljoonan valovuoden päässä. Kun tarkkailemme sitä kaukoputkella, näemme valoa, joka lähetettiin 20 miljoonaa vuotta sitten. 6. luku. Maailmankaikkeuden historian paljastaminen.
Menneisyyteen katsominen antaa tähtitieteilijöille mahdollisuuden tutkia maailmankaikkeuden historiaa. Tarkkailemalla kaukaisia galakseja voimme nähdä, kuinka galaksit ovat kehittyneet miljardien vuosien aikana. Esimerkiksi Hubble-avaruusteleskooppi on kuvannut galakseja sellaisina kuin ne näyttivät vain muutaman 100 miljoonan vuoden kuluttua alkuräjähdyksestä. Nämä havainnot antavat meille arvokasta tietoa varhaisesta maailmankaikkeudesta, jolloin galaksit muodostuivat ja kehittyivät uskomattoman nopeasti. Tutkimalla kaukaisia galakseja ja niiden valoa voimme ymmärtää, kuinka maailmankaikkeus on muuttunut ajan myötä. Tähtitieteilijät analysoivat kaukaisten kohteiden valoa määrittääkseen niiden koostumuksen, lämpötilan ja liikkeen. Tämä tieto auttaa meitä ratkaisemaan maailmankaikkeuden mysteerejä ja kokoamaan sen historiaa. 7. luku. Lisätutkimuksia. Etäisyys, nopeus ja aika ovat avainkäsitteitä maailmankaikkeuden ymmärtämisessä. Ymmärtämällä nämä käsitteet voimme arvostaa maailmankaikkeuden suuruutta ja uskomatonta matkaa, jonka valo kulkee päästäkseen silmiin. Maailmankaikkeus on täynnä kiehtovia mysteerejä, jotka odottavat paljastamistaan. Jos haluat oppia lisää näistä aiheista, voit vierailla kirjastossa tai etsiä tietoa internetistä. Löydät monia kirjoja, artikkeleita ja verkkosivustoja, jotka on omistettu tähtitieteelle ja astrofysiikalle. Älä koskaan lakkaa kysymästä, tutkimasta ja ihmettelemästä maailmankaikkeuden kauneutta ja mysteerejä.